Joo. Hei. On aika vaikeeks menny. Oikeesti aika vitu vaikeeks. Ja just sen takia, kun se on mennyt noin vaikeeks, niin ei tehdä enää vaikeempaa tästä meille, teille, mulle, sulle, kaikille. Ei tehdä tästä enää vaikeempaa. Musiikki. Mahdollisimman vähän mitään ylilyöntäjä keltää enää. Niin me ehkä yhdessä vielä päästään kivemmille vesille kaikki elämiin, paikkoihin, maailmoihin, niin sillä. Ja mä oon just saavuttanut sen, mitä mä oon halunnut. Ja 2027 on sitten se mega, mutta sinne on matkaa ja siihenkin kaikki yhdessä ja ei yhtään mitään semmosia hirmutekoja enää, kiitos Suomessa, niin saattaa onnistua. Olkaa kaikki kunnolla, niin me vielä päästään sinne, ei muuta. YouTube, Apple Music ja Spotify. Niissä kaikissa on noteerattu. Kiitos kaikille siitäkin. Älä leiki Jumalaa on tullut tehtyä, se oli iso juttu, piti sanoa. Tätäpä ei tosiaan viiäkään, että lällällää. Ja sä oot täällä ja katot. Nyttenkin oot. Etkä voi mitään tällä. On näitä juttuja kans. Vähän tuota rahan kanssa mennyt semmoiseksi, niin sen takia. Ja siihen liittyy vähän kaikenlaista, niin kuin varmaan voitte kuvitella. Jätä mut rauhaan on saanut 20 000 Spotifyssa. Jätti muuten rauhaa. Apple Music, yeah. Käykääpä muuten Applen puolellakin, siellä on terävämpi laatu muuten tiedoksi, jos ihan pelkkä musiikki kiinnostaa. Teenhän mä paljon muutakin, mutta siellä niin kuin sen kantilta ja kannalta, niin kantee sielläkin käy. Ja YouTubehan on kans hyvä semmonen. Löytyy myös pelkkää musiikkia. Te oikein haluaisin kunnolla silleen niin kuin fiilailla ja fanittaa, niin premiumkin kannattaa ostaa. Mut hei, leffan pariin sitten. Nyt tulee elokuva. Näin. Joo. Hei, tämmönen juttu kans. Minä muuten herätän. Ihan oikeesti. Herätän. Tuosta unesta vittu herätän. Oikeesti. Ja sitten sama tämä käännetään aina. Tämä, niin että käännetään sinä. Ei vittu uskos. Katopa. Et sä voi tuolla lailla tehdä. Sä voit tehdä noin. Ymmärrän nyt sen. Ja sitten tämä, että käännetään sitten vielä se, että mitä Vaasa sanoo, niin se on psykoosissa. Mikä vittu oli se, että mietipä sitä. Ja toinen juttu. Tätä teen täällä oikeesti työkseni. Niin. Niin se oli sitten ihan vitu viimeinen, missä uhkailla vankilalla enää se. Ja se mä sanon siitäkin, että ihan joka vitu yö kuuntelen vieläkin, kun ne rukkoilee. Se ne pyytää multa kuolemaan ja vaikka mitä, niin on vitu mukava homma. Ja sitten sekin vielä, että katsopa, miten pahaksi pitää mennä, että se menee niin pahaksi. Ja sitten siinä vielä se, että kun joku on mulle rakas, niin joku on mulle rakas. Sitä minä silloin suojelen, niin vaikka se olisi mitä, vaikka se tekisi mitä. Niin, semmoista on se ystävyys, muistapa tuo. Niin, no niin, sitten. Ja sitten jos mahdollista vaan, niin pikkusen alemmas tätä hommaa joku. Tää uusi aikakausi lähti, amnesia, nyt syntyy uusi tähti. Pow wow. Hei, semmonen pow wow kans, että älkää vetääkö sitä pow wowta, kun siitä tulee vähän liian kovaa pow wowa, niin kuin teijätte. Sitten kun ottaa vähän liian kovaa pow wowta ja tulee liian kovaa pow wowa, niin ei se oikein oo kivaa sitten. Tää enää äänellä sitä hommaa, kato siinä se. Mut hei, leikitään sitä vielä, että tää on peli. Niin kuin onkin. Niin pelataan sitä peliä, mutta hei, pidä kesynä se peli. Älä niinku pelaa sellaista, missä sulle on hyvä. Sä voit itse päättää kuitenkin, jos vielä voit.
Että millainen peli se on, mitä sä lähdet pelaa ja kenen kaa. Niin. Pelasin peli ja mä voitin. Olin vasikka ja ilmoitin ja soitin. Niinpä taisin tehdä, mutta... Kenen kanssa mä siinä pelasin ja mistä? Ja onks mulla vaan kaksuntunut vai vittuilenko mä vaan vai mitä mä teen? Niin. No mieti sitä, funtsi sitä, kato mikä on tää mun pään sisäinen juttu tää näin. Ja pysyykö se enää täällä? Vai onko se lähtenyt täältä silleen? Itestään vaan hyppii silleen. Wow. Ja miksi mä päästin sen matelan tolleen? Enjoy. Joo, skandaali sanoo, että elämä on peli siinä biisissä. Se kolahti sillä meitsillä ainakin ja varmaan monella muulla meistäkin. Hyvä heitto. Kiitos siitä. Niinhän tää on. Elämä on peli. Sä pelaat kuitenkin jonkun kanssa jostakin. Sun pitää ostaa joltain kuitenkin jotakin, että sä saat jotakin. Sun elämässä, pienemmässä tai isommassa. Ja sekin on peliä. Joillakin on hyvät pelit, joillakin huonot pelit. Jotkut osaa pelata hyvin jotain toista peliä ja joku toinen on hyvä jossain toisessa pelissä. Mutta kyllä me yhdessä pelataan tätä elämän peliä. Ja mä pelaan nyt ihan uudella levelillä, ihan uutta peliä. Ja tää elämä, mitä tässä pelataan, tää on mennyt tosi jännäksi. Ja meitä on mukana tässä. Mä oon saanut mun puolelle isoja tekijöitä. Mutta sanon sen, että mä oon pelannut vähän liian isoa peliä, vähän sellaisilla korteilla, että voinko voittaa? Onko se mahdollista? Voinko voittaa sellaisen? Nyt näyttää siltä, että voin. Ja siihen ei uskottu silloin. Niin nyt mä ajattelin näyttää, että kyllä muuten voin. Ja se on iso voitto se. Mulla on jo. Kädessä. Ne. No niin, sitten semmonen, että kun aina puhutaan siitä, että ne on ne kolme lääkäriä, jotka saa kolmesta tehdä sen päätöksen siitä, että joku laitetaan lukkoon. Sitä selitettiin kato paljon siinä. Puhutaan tästä M1:stä ja tarkkailu tästä näin ja sitten siitä, että sen niin kuin nojalla saa niin kuin, kun kolme lääkäriä on ollut päättämässä, niin mielenterveyslain mukaan saa, silloin saa. Niin mä vähän korjaan tätä. Ei siellä tuolla korkealla istu kolme semmoista lääkäriä ja ole silleen, että tämä me laitetaan. Ei, siellä on kolme semmoista pupua, ne on siellä. Ne on pupuja. Se on pupuasianneuvosto, mikä on tuolla ylimpänä. Siellä on semmoiset puppanat päättää, semmoiset puppelipojat, ne päättää siellä. Semmoiset homot istuu tuolla ylhäällä, semmoiset puput just. Ne päättää, että milloin se toinen homppeli saa käydä ulkona ja milloin ei, niin se kuule menee. Ne on korkealla ne homppelit välillä, sehän ei ollut kiva uutinen, sen minä tiedän, mutta kuule meitä on. Ja sitten mä muuten aina tykkään selittää siitäkin, että joo, mulla on ollut tyttöystävä. Näin. Eikä takko, ei pojat voi mitään sille, jotkut pojat ei voi sille mitään. Et, on vähän. Sellaisen juttu. Ja sitten kun ne on oikein semmosia ne jutut, niin kuin joskus, niin kuin tiedät, niin kyllä me vähän levähetään sitten, jos tosi levottomat jutut on. Niin se isompi pupu sitten sanoo, että nyt pikku pupu on kunnolla, näin mä sen sulle selitän. Ja sitten siellä on se. Niin voiko tuo olla, että siellä on nytkin ne kolme pupua istumassa, se on silleen, että tää pupu ei nyt lähde. Näin mä sen sulle selitän tällä kielellä, niin sä tajuat sen niin kuin näin. Niin. Sitä vaan. Ja niin, hei, tää vielä, että kuka vuorautuu jonnekin maa-alaiseen kellariin, virittää sinne jonkun mikrofonin, sitten siellä alkaa räyhäämään hallitukselle, laittaa ovet lukkoon, sitten se panttaa sitä videoa 4 vuotta, käy 3 trippiä, lähtee studiolle, 2 eri studiolle, muuttaa 2 siinä matkan aikana, ja sitten vielä lennosta julkaisee sen biisin, laittaa sen 7
17 eri Facebook-ryhmää kahdella eri profiililla ja sitten saa nuottiavaimen kuvan YouTubeen ja siellä vielä nostaa sitä videoa silleen, että se saadaan kansainvälisestikin näkyviin niin, että voidaan todistaa, että 10 000 kertaa on tämä todettu hänestä. Kuka hän on? Kuka hän on? Niin.